Just niin kiireessä tässä kuitenkaan, vaikka tärkeä varata se puoli tuntia kaikille hankkeille. Kiva kun tuo osallistujamäärä tuossa Teamsin osallistujatikkunassa nousee. Joo, hyvältä näyttää, yli 50 ihmistä, mahtavaa. Tämä on ilo nähdä. Hei, hyvää huomenta kaikille. Mä oon Saaren Henrik Suomen ympäristökeskuksesta ja tässä sen verran tänään äänessä, että lupasin avata tilaisuuden nämä demokahvit, joita meillä on tänä syksynä 2 kappaletta vielä tänään, tämä ensimmäinen ja sitten marraskuussa myöhemmin toinen. Ja tämähän on sen luontoinen tilaisuus, että päästään kurkkaan sinne käyttöliittymienkin puolelle jo ja hankkeet on luvannut demota toteuttamia ratkaisuja. Ja katson vielä sinne Teamsin puolelle sen verran, että Satu on laittanut meille tuon tallennuksen päälle, hieno juttu. Sen osalta kaikki kunnossa ja meillä on 10 asti aikaa. Ja miten se jakautuu, niin puoli tuntia per hanke on varattu ja ensimmäisenä pääsee Muuramen hanke ääneen ja Marko Kauppi Upikusta on luvannut pitää tämän hankkeen esittelyyn ja mehän tehdään siis tarkastelu tuonne Upihupin puolelle kaavahakemistojen ja tietomallimuotoisten kaavojen hallintaan liittyen. Tuosta kohta lisää ja sitten kun Marko on tämän osuuden käynyt läpi ja kysymyksiä käsitelty ja kaikki tämä, niin puolen kohdalla kuitenkin vaihdetaan niin, että Naantalille jää myös aikaa. Silloin Naantali-hankkeessa siis Tieracity-kehitys esillä, kaavan piirtäminen, vaiheen vientiryhtijärjestelmä on nämä aiheet, mitä siitä isosta kokonaisuudesta käsitellään ja silloin Kirkkonumme, Marjukka Hanhijärvi äänessä. Sitten jos liityt mukaan sillä tavalla, että tämä kumppanitestaus on vaikka vähän uudempi kokonaisuus tai et ole hankkeissa mukana, niin silloin ehkä tämä dia kertoo siitä mittakaavasta. Eli nyt me sieltä on ympäröity kuntien nimet, järjestelmien nimet. Tämä kertoo sen, että me tarkastellaan tällaista osuutta tästä isosta kokonaisuudesta, johon sitten liittyy myös muita hankkeita ja paljon muita kuntien, maakuntien käyttämiä järjestelmiä. Niin tarkasti, jos tämä kiinnostaa, tämä kokonaisuus löytyy Ryhti-sivuston kautta kumppanitestaukset haulla, niin siellä on jokaisesta hankkeesta lyhyt esittely ja sitten on niitä aiempien demokahvien linkkejä ja tämäkin tallenne tulee sinne ja materiaali. Mutta mä haluan, että varataan mahdollisimman paljon hankkeille aikaa, koska ne on se pääjuttu ja mä oikeastaan kysyisinkin tässä kohdassa, että onko Marko Kauppi linjoilla. Ottaisiko Marko jaon ja lähtisi Muuramen tekemistä avaa ja Upikun tekemistä. Joo, täällä. Kiva. Ollaan ja näkyy. Ole hyvä. Joo, näkyy. Saatko? Jes, just toi. Nyt näkyy koko ruudulla. Kiitos Marko ja ole hyvä. Jes, box. Joo, terve vaan kaikille. Kaupin Marko Upikusta ja tsekataan nyt vähän Muuramen-hankkeen tilannetta, että missä mennään. Eli tämä alkoi tuossa tämän vuoden alkupuoliskolla ja olisi tarkoitus paketoida vielä tämän vuoden puolella. Ja hankkeen tavoitteet, että mitäs meidän nyt tässä sitten pitikään tehdä. Eli se on 3 selkeää kokonaisuutta. Hankekuntia on tarkoitus laittaa kaavahakemistonsa kuntoon, tietomallimuotoon ja tallentaa ne kaavahakemistot Ryhtiin. Ja laatia 1 tietomallimuotoinen kaava, validoida ja tallentaa se Ryhtiin. Ja ehkä kaavahakemisto luo nyt sen pohjan sille kunnalle sitten, että siitä on hyvä lähteä sitten nakertamaan sitä tietomallimuotoisilla kaavoilla. Mutta erityisesti nyt tämä oppia ja jalkauttaa tietomallimuotoisen kaavoituksen kyvykkyyksiä hankekuntaan. Tämä on nyt ollut se
niin kuin iso juttu tässä hankkeessa sitten, että tämä on tämmöinen niin kuin opetteluhanke nyt sitten, että miten paneudutaan tähän asiaan ja pystytään sitten, on eväät jatkaa sitten tästä eteenpäin. Tällaiset oli niin kuin ne hankkeen tavoitteet. No mitäs kuntia meillä nyt sitten tässä olikaan, eli Muurame oli nyt sitten liideri tässä hankkeessa. Sitten meillä on Jämsä, Orivesi, Akaa, Hämeenkyrö, Juupajoki ja sitten Suomen Käsivarresta Enontekiö. Laitila oli myös hankkeessa alkupuolella mukana, mutta resurssikysymysten kautta sitten jättäytyivät pois kesäkuun aikana. Siinä on alkuperäinen hankkeen aikataulu. Meillä on 5 tämmöistä työpakettia ollut tässä. Jos ihan ylätasolla mainitsen, mitä me ollaan nyt tehty, niin hanke käynnistyi sillä, että me lähdettiin kokonaisarkkitehtuurin näkökulmasta kartoittelemaan näitä hankekuntien nykytiloja, missä jamassa siellä on kaavahakemisto tällä hetkellä, minkälaisia ohjelmistoja siellä käytetään, mitä muita ongelmia ja pullonkauloja siellä on. Sen tiimoilta sitten tehtiin ratkaisuehdotukset, miten lähdettäisiin nyt etenemään, ja kaikkia korjauksia pitäisi tehdä. Ja siinä kesäkuun aikana kunnat sitten, tai touko-kesäkuun aikana kunnat sitten korjaili niitä kaavahakemistojaan, etsi puuttuvia dokumentteja. Ja nyt kesälomien jälkeen syyskaudella on sitten erityisesti tätä tietomallimuotoista kaavaa sitten laadittu. No tuolla osaamisen kehittäminen on aika lyhyt palkki, mutta todellisuudessa sitä on niin tehty jo sieltä niin kesäkuusta lähtien. Ja tuolla tuo musta palkki on nyt sitten, eli pitäisi tämän hankkeen jälkeen olla kunnilla sitten niitä kyvykkyyksiä jatkaa oman kunnan tarpeen mukaan, että joko niin kuin sitä tilaamisen osaamista, mihin myös on tämä kansallinen ohjeistus Turun Kuntaliiton kautta, sitä on hyödynnetty tässä hankkeessa, ja sitten muutoin tilanteesta riippuen, että laatiko kunta itse kaavoja vai tilaako ulkopuolella, niin kaikkeen pitäisi olla sitten jonkin tasoinen kyvykkyys tämän hankkeen jälkeen. Sitten jos vielä vähän tarkastellaan lähemmin laadun parannusta tähän kaavahakemistoon liittyen, että mitä kaikkea tässä on tehty. Eli kohteena siis oli asemakaavat, ranta-asemakaavat, yleiskaavat, rantaosa-yleiskaavat. On tehty kaavojen ulkorajojen geometriset korjaukset, validoitu, korjattu. Alun perin kunnat, heillähän oli niin kuin omissa paikkatietojärjestelmissä nämä ylläpidossa. Siellä on tehty ensimmäisiä toimenpiteitä, lisätty tarpeelliset attribuutit, mitä tämä ryhtitietomalli edellyttää. Ja sen jälkeen ne on sitten näytön demoon tätä hommaa tuotu tuohon meidän kaavaohjelmiston ympäristöön, niin se paljastaa sitten sieltä vähän lisää probleemeja, mitä ei välttämättä ihan niillä kaikilla paikkatietosortilla ole löytynyt, niin ne korjaukset on tehty puuttuvia asiakirjojen linkitykset. Sitten iso juttu, kaavatunnusten vertailu ja linkitys kiinteistötietojärjestelmän kanssa, korjattuja aineistojen toimitusta maanmittauslaitokselle, puolustusvoimien lausunnot on pyydetty, niitä käy vielä ihan kaikkien kuntien osalta saatu, ja sitten ryhtivalidoinnit ja tallennukset. Niin kuin mainitsin, käytetään meidän ohjelmistoa 6/7, kunnista 6/7 kaavahakemistojen valmiusaste 90%, ja joulukuun alkupuolella viedään nämä sitten ryhtiin. Tuossa vielä sitä KTI:stä, eli tosiaan kunnat on tehnyt kiinteistöille tallennettujen kaavatietojen niiden tunnusten osalta vertailua, eroavaisuuksia on löytynyt, etenkin vanhempien kaavojen osalta on ymmärrettävää, on myös sellaisia kaavoja KTI:ssä, mitä ei välttämättä kunnasta löydy. Eli sieltä on voinut löytyä, kun siis tarkoitus on, että se sama kunnan antama paikallinen tuottajan kaavatunnus löytyisi sieltä KTI:stä, mutta sitä ei välttämättä löydy. Siellä on voinut olla
arkistotunnus tai sitten KTI:ssä myös oma tämmöinen kaavatunnus. Niin nämä on nyt sitten mätsätty, eli kunnat on hakeneet ne kaikki tunnukset tai niin kuin yhden linkittävän tunnuksen siihen oman kaavahakemistoaineistoonsa, jolloin linkitys on sitten kunnossa. Kunnat on sitten tarkoitus, että kunnat toimittaa sen aineiston myös maanmittauslaitokselle sen linkityksen jälkeen, jolloin maanmittauslaitos vie nyt vain ja ainoastaan ne kuntien päivittää, että vain ne kuntien kaavatunnukset on nyt sitten niillä kiinteistöillä yhdenmukaisesti. Eli tämmöinen harmonisointi on tehty tässä samalla. Jatkossa on myös 2 aineistoa, eli on ryhtiin kun viedään, niin se on se kaavan hyväksymisen aikainen tai voimassa olevan kaavan aikainen kaavaraja, mutta sitten KTJ:ssä kaavarajat on korjattu kiinteistörajojen mukaiseksi, eli se on kumminkin niin kuin ulottuvuudelta vähän erilainen siellä. Mutta kumminkin linkki löytyy sitten jatkossa sieltä, kun nämä tiedot on ryhdissä, niin sieltä kiinteistöiltä sinne ryhtiin voimassa olevalle kaavalle. Tämmöinen työ on tässä hoidettu ohella ja hoidetaan edelleen. Sitten tuossa vielä muutama sanainen demo tietomallimuotoisen kaavan laadinnasta. Tehty tuolla meidän softalla on myös lähtöjä ollut CAD-tuottoista aineistoa, mitä on sitten tuotu vektorina tuohon meidän softan taustalle. Validoidaan, viedään ryhtiin ja erityisesti nyt tässä sen osaamisen kehittäminen. Eli me ollaan pidetty yhteisiä koulutussessioita, kuntakohtaista koulutusta ja erityisesti kun ne kunnat on nyt tehnyt niitä tietomallimuotoisia kaavoja tuonne, niin mä oon sitten käynyt niitä tarkastelemassa myös ja sitten että jos siellä on jotain niin kuin mallinnettu väärin ja muita teknisiä ongelmia, niin mä oon sitten käynyt niitä ihan privaana näiden kuntien kanssa läpi. Meillä on myös viiklit, missä sitten tarpeen mukaan kunnat aina osallistuu näihin. Valmiusasteet 3/7 valmiina 3 kunnalla 90%, 3 kunnalla 50% ja 1 on sitten, missä ei ole vielä tehty ollenkaan tietomallimuotoista kaavaa. Ja nämä myös sitten, jos joulukuun alkupuolella täräytetään ryhtiin. Ja erityisesti nyt vielä korostan, että hankkeen jälkeen on sitten kyvykkyys tuottaa tietomallimuotoisia kaavoja. Sitten toinen asia, mitä haluan toitottaa, tämä tiedonhallinta tässä, että ei ole pelkästään kyse nyt siitä, niin kuin meidänkin tässä ohjelmistossa, siitä kaavan piirtämistä, kaavan laadinnasta, vaan erityisesti myös tästä tiedonhallinnasta, sen kaavahankkeen kokonaisuuden hallinnasta ja kaavahankkeen läpiviennistä eri kaavan vaiheissa. Ja itse asiassa ne vaiheet on nimenomaan niitä kokonaisuuksia, mitä sinne ryhtiin sitten voi tallentaa. Tämmöisiä juttuja ollaan nyt tehty ja sitten katsotaan tuolta ihan softan puolelta, että miltä näyttää. Eli mä nyt ensimmäisenä näytän, että miten ne kunnat nyt on sitten tuonut niitä kaavahakemistoja tähän meidän sovellukseen. Eli oliko se nyt sitten jollain Esrin tuotteella tai Qgissillä niin kuin alun perin ylläpidetty kaavahakemistoa, niin katsotaan miten sitten kunnat on niitä tuoneet sinne pohjaksi siihen koko omaan kaavastoonsa. Mä kirjaudun nyt meidän omalla tunnuksella tuonne sisään. Tämä on meidän Ubiquo-organisaation tässä uudestaan sessiot oli vanhentunut, niin Ubiquo-organisaation testiaineisto on nyt tällä hetkellä mulla on Hämeenkyrössä. Eli oletuksena meillä on tuolla tuommoinen ajantasavipu, eli jos toi on päällä, niin näkyy ajantasaiset tiedot ja sitten vireillä olevat kaavat näkyy, kun se ei ole päällä. Eli täältä meillä on tämmöinen valikko kaava-aineistojen tuonti, mikä myös laajenee muidenkin aineistojen osalta. Nyt me tuodaan vain hakemistoja tällä hetkellä. Eli kunnat on nyt sieltä omasta Esri-järjestelmästään tai Qgissista sitten tallentanut JSON-formaatissa sen nykyisen kaavahakemistonsa, niin se valitaan nyt sitten tänne. Mennään tuolta otetaan nyt vaikka nyt tuo Hämeenkyrö, kun me ollaan siellä
Hämeenkyrön asemakaavahakemisto. Noin. Tämä lukee sen tiedoston sisältä. Mä oon kertaalleen jo tuonut sinne, mä oon nyt aiheuttanut sinne vähän virheitä, niin se tunnisti automaattisesti. Sillä käytetään jotain paikallista tunnusta tällä hetkellä, koska siellä ei ollut vielä valtakunnallista tunnusta linkittävänä tekijänä, ja se osasi niin nuo päivämäärät jo hakea tuonne. Jos se olisi aikaisemmin tuonut, niin näitä valintoja ei olisi tullut tähän. Valitaan kaavalaji, mistä on kyse. Sen jälkeen vaihtoehdot me voidaan täydentää vain puuttuvilta osin. Esimerkiksi nyt tuossa on esimerkiksi Muurame tehnyt silleen, että siellä on, he on jo päivittäneet siellä kaavahakemistoon uutta kaava-aineistoa, niin ne on tuoneet vain sitten sen niin kuin uuden kaavan ja sitten ne kumoutuneiden kaavojen aluerajaukset siihen, tai jäljellä olevien, ympärillä olevien kaavojen aluerajaukset myös mukana. Eli näillä vivuilla pystytään päivittämään myös näitä aineistoja. Mä haluan nyt, että mä jyrään käytännössä kaikki tietokentät ja geometrioiden osalta. Tuo tiedostotalennus meillä on jo tässä olemassa, mutta just nytten sitä tässä demossa se on. Mä näytän tuolta kohta, kun mennään yksittäiselle kaavalle, mutta tässä linkityksessä tuo nyt ei ole vielä päällä. Eli nyt mitä tuolla JSONissa sitten on ne attribuutit, niin täältä valitaan ne vastaavuudet, eli tässä tehdään tämä tämmöinen tietokenttien mäppäys, valitaan kaavaisijan nimi, paikallinen tunnus, tuolla on maanmittauslaitoksen nyt tunnus, niin kuin tuossa aluksi kerroin, että ne on sekannut sieltä KTJ:stäkin, niin on sitten päivitetty sinne aineistoon, se on tuossa, sitten on eri päivämäärätiedot ja sitten pitää myös kertoa toi päivämäärämuoto, että missä järjestyksessä ne on sitten tallennettu tuohon dataan, ja sen jälkeen kun me tuodaan tuolta noin, sen jälkeen lähtee tallennuskäynti ja aikamoiset validointijutut siellä taustalla sitten myös tapahtuu. Siellä on nyt havaittiin, että siellä on joku virhe. Jos mä tuosta klikkaan, me voidaan sitten paikantaa se virhe tonne. Eli tämä nyt tarkastelee näiden alueiden päällekkäisyyksiä ja itseään leikkauksia. Ja tällä päästään niin kuin todella tarkkoihinkin validointivirheisiin käsiksi, mitä niin kuin normaalisti jossa paikkatietosoftissa, niin ne ei paikanna niitä, mutta me ollaan kantatasolla rakennettu aikamoiset funktiot. Me pystytään niin kuin tänne niin kuin verteksitasolla paikantamaan se virhe, missä se sitten on. Eli nyt tässä kohden sitten mä korjaan ton virheen, eli mä käyn siirtämässä tuosta nyt ton pistän tuolta snapin päälle tuolle tasolle ja käyn siirtää sen tuohon, imasen siihen kiinni ja kuittaan sen siihen, jolloin sitten virhe korjautuu ja kaikki kunnossa. Ja tätä samaa validointia käytetään sitten ihan yksittäisen kaavan laadinnassakin, että kun se ryhtivalidointi on niin tarkka, niin sitten heti kun syntyy joku virhe tai itseään leikkaus, niin se herjaa niin kuin siinä kaavan piirronkin yhteydessä. Että jos mä menisin tuolla nyt jotain kaavarajaa vetämään tuonne ja tallennan noin, se sitten heti herjaa siitä. Herjaa noin ja poistan tuon tuolta ja tallennan virhe lähtee sitten pois. Eli tällä tavoin pystytään tuomaan massana ja sitten näitä myös massana validoidaan ja viedään ryhtiin ja noudetaan kaikki pysyvät tunnukset myös näille kullekin kaavalle. Seuraavana katsotaan sitten, mennään tuonne, kirjoitetaan ulos. Mennään tuonne, katsotaan tätä Muuramen keissiä. Eli nyt kun mulla on tuolla vipu ei ajantasaiset tiedot, niin se zoomaa kaikkiin niihin vireillä oleviin hankkeisiin, mitä Muuramessa on. Eli jos mä zoomailen takaisinpäin, laitetaan päälle toi ajantasaiset kaavatiedot. Siellä nyt tällä hetkellä näkyy asemakaavat ja yleiskaavat. Tässä on heidän asemakaavaindeksi. Tuolla on nyt yksi virhe. Voidaan mennä sitä tarkastelemaan. Noin, se pitäisi nyt korjata tuosta pois. Eli nyt tuolla kohtaa se virhekohta. Mä voin zoomailla sinne. Tää nyt mennään niin kuin todella tarkalla
tarkalla millinosien tasolla huomataan, että siellä on irvistystä, niin se korjattaisiin nyt sillä tavoin, että mennään tänne näin ja valitsen vaikka tuon alueen tuosta ja tuosta ottaisin kiinni ja raahaisin sen tuohon, mutta mä en nyt tee sitä tässä, mutta tällä tavoin se nyt sitten korjattaisiin tonne noin. Jep. Käydään Muuramen kanssa toi virhe läpi. Tässä on tosiaan tehty sille, että on nyt tuotu päivitetty tämä uusi kaava ja nämä ympäristöalueet on sitten ympärillä olevat kaavat on myös sitten päivittyneet. Eli on nyt tästä kaavahakemiston päivityksestä kyse. Ja yleiskaavat näytti sitten täällä ei mitään virheitä näytä olevan. Meillä on tuolla nyt näkyy tämä pitää vielä silleen vähän modata, että vain näkyy sillä tasolla ne virheet, mikä on aktiivinen. Toi näyttää tuota asemakaavan virhettä vielä tuolla, mutta siinä on Muuramen nyt yleiskaavat sitten. Tässä tuo kello on 21. No sitten otetaan sitten ne vireillä olevat hankkeet päälle asemakaavan puolelta. Eli tässä on nyt se tietomallimuotoinen kaava, mitä tässä hankkeessa Muurame on edistänyt. Klikataan se hanke auki, kaava-asia auki. Täällä näkyy, eli nyt on kyseessä Säksjärven asemakaavan muutos ja laajennus. Tarkoitus viedä ihan tuotantoon asti tämä kaava nytten. Siellä on yhteenveto kaavan tiedoista, tuo rajausdigitoitu on virheellinen. Tuohon ei kannata tarttua. Siellä on kaavan perustiedot, liiteaineistot. Täältä voisi nyt tuoda vaikka OASin tähän. Eli tämä on nyt ehdotustilassa vielä tässä. Tämä on siirtynyt hyväksymisvaiheeseen. Tänne sitten voitaisiin tuoda nyt vaikka OASi tuolta Muuramen alta täyttää nämä liiteasiakirjan metatiedot kohdilleen. Sen jälkeen täältä päätöksenteon, täällä näkyykin, että tänne on tullut käsittelytapahtuma lisätty, päätös lisätty. Tähän dokumentoituu tämä niin kuin vaiheen kaikki, mitä sillä tehdään, eli sinne on lisätty tosiaan tehty tuo päätöskäsittelytapahtuma, näkyy tuolla päätöksen kuva, sitten on nähtävillä tuo vuorovaikutustapahtuma on lisätty tuosta, eli näitä vuorovaikutustapahtumia voi olla ties sun mitä sitten tässä niin kuin vaiheen aikana. Ja sitten kun on riittävät päivämäärätiedot tällä niin päätökselle annettu, itse asiassa eilen lisäsin tuohon nuo tiedot, niin tuolta puuttuu tuo antopäivämäärä, sen takia tuolla ei ole aktivoitunut seuraavan vaiheen lisäämistä, mutta jos mä nyt tonne laittaisin, mäpä näytän, mä voin mennä muokkaamaan nyt näitä tietoja, eli täältä sitten syötetään ja muokataan näitä käsittelytapahtuman tietoja, voidaan antaa täältä liiteasiakirjoja ja sitten myös päätöstietoja ihan vastaavasti säädetään tuolta, nyt jos tuo antopäivämäärä, niin toi amiskukkeli sitten tuonne aktivoituu ja sitten kunta voi siinä vaiheessa, kun näkee tarpeelliseksi, että uusi vaihe laitetaan päälle, niin sen jälkeen aktivoida se. Ja sitten meillä on silleen toiminnanohjausta tässä, että ne siirtymät on vain mahdollisia niihin vaiheisiin, mitkä on niin kuin ryhdinkin puitteissa mahdollista. Marko, anteeksi kun keskeytän, tämä on huippu kiinnostavaa. Meillä on noin 5 minuuttia aikaa vielä. Annan sulle tällaisen aikamerkin ja sitten jos jollain on herännyt tosi polttava kysymys, niin ehditään ottaa vielä se. Jatka ihmeessä. Jeps. Joo, mutta tosiaan on sitä toiminnanohjausta, että kaikki koodistoarvotkin, mitä voidaan valita tänne päätöksille, niin ne on vain ainoastaan niitä, mitä sinne sitten voidaan asettaa. Mennään katsomaan tätä itse kaavaa sitten, eli se on tämän näköinen tuotos tällä hetkellä. Ja tämä on sitten tarkoitus sitten
viedä myös sinne testi- ja tuotantoryhtiin. Ainut mikä tässä nyt ei ole onnistunut, niin ryhti edellyttää, että nuo korttelinumerot on vain numerisia. Siellä on 6A ja 6B pitäisi olla tuolla myös mukana, niin katsotaan, että mitä niiden kanssa tehdään. Se on nyt oikeastaan ainut semmoinen kompastuskivi nyt tuossa, mikä ei onnistu, mutta näin, että siellä on ajantasakaavat taustalla, kantakartat, ne on kaikki vektoria, niitä on käytetty tässä apuna, kun on työstetty kaavaa ja tällä tavoin. Ja no ehkä tämä oli nyt tässä aika loppu, olisi voinut puhua ja näyttää vielä vaikka sun mitään, mutta jos nyt tulee kysymyksiä, niin antaa tulla vaan. Näyttäkää ihmeessä mahdollisuus, jos heräsi tuosta tai haluatte nähdä jonkun kohdan vaikka tuolta tarkemmin, niin kysykää Markolta. Kiitos kun esittelit perusteellisesti ja näinhän se on, että mielenkiintoista olisi katsoa vieläkin tarkemmin tuolta asioita. Ja sä kerroit, että joulukuussa oli teillä ajatuksena tuoda niitä voimassa olevia kaavoja sitten massana. Joo, sillä nyt puolelle. Joo. Tarkoitus, että niin tämä kun vielä katsotaan noita ongelmakohtia, kaikki pitää ratkoa ja sitten kun on kaikki aineistot niin validoitu ja kunnossa, niin sen jälkeen sitten olisi tarkoitus sit niitä tallentaa ryhtiin. Joo. Saattoi tulla jo tuossa, mutta mietin vielä, että jos tätä kautta kysyisi, jos ei ole kysymyksiä tai kädennostoja ja muita, että mikä on semmoinen isoin kysymys, joka teitä tällä hetkellä askarruttaa siellä vielä, mihin etitte ratkaisua, tai onko sellaista siellä, mikä nousisi yhtenä? Mä en osaa kyllä nyt oikein. Ehkä tuossa just, että kun me opetellaan sitä tietomallimuotoista kaavoitusta, niin se, että miten nyt tähän asti on tehty kaavamääräyksiä, niin sitten se muutos, että miten niitä jatkossa tehdään, ja sehän tuo sitten tiettyjä niin kuin reunaehtoja ja niiden niin kuin huomioiminen tässä, niin just sanoit tuo korttelinumerohomma esimerkiksi tuossa, niin on semmoisia, mutta nämä ei ole niin kuin, että tietojärjestelmän puitteissa kehitetään hommaa. Meillä on nämä ensimmäiset versiot tästä sovelluskokonaisuudesta olemassa ja koko aika homma kehittyy eteenpäin, että toki meillä on niin kuin teknisiä ratkottavia juttuja tässä, mutta ne etenee meidän toimesta. Sitten toinen on tämä substanssidomainin eteenpäin vieminen. Mehän tehdään tätä Kaameraskokoelma 2-hankettakin, mihin liittyy kaikki nämä visualisointikysymykset, niin se on niin kuin oma maailmansa nyt, mitä viedään eteenpäin tässä. Ehkä sieltä, niin kuin just sanoin, niin tämä niin kuin muutos tässä, että miten tehdään näitä kaavamääräyksiä jatkossa, kirjaintunnuksia, miten ne muotoutuu, tällaiset säännöt siinä on, ja parhaillaan kirjoitan just tätä tämmöistä teknistä ohjeistusta, valtakunnallista ohjeistusta tähän muodostamiseen, niin ehkä se kysymykset on niin kuin siellä puolella enemmänkin, ei niinkään tässä softan puolella sitten. Käytäntöasioita enemmän kuin softa. Kyllä, nimenomaan. Joo. Julia kommentoi ihmeessä, nosti käden ylös. Annetaan ihan kohta toisellekin hankkeelle mahdollisuus, mutta otetaan pikaiset kommentit ilman muuta sieltäkin. Joo, Julia Virtanen Muuramäkunnasta. Niin, no ehkä semmoinen huoli, tai nyt voisi sanoa huoli, mutta kuinka me pidetään nyt tätä osaamista, mikä me ollaan tässä niin kuin saatu, niin että tämä tästä niin kuin jatkuu eteenpäin. Tämä on kuitenkin, tässä on uutta kieltä ja uusia ohjelmia ja kaikennäköistä uutta ajattelutapaa, niin että tämä tästä niin kuin jatkuu eteenpäin. Mutta ei muuta, hanke on ollut tosi mielenkiintoinen. Joo. Ja kiitos konsultille. Joo, kiitos. Kiitos teille esittelystä. Ja näinhän se on, että kun on uutta, niin ainakin tämmöinen perushavainto yleensä on se, että sitten pitää saada niitä toistoja, että se menee jotenkin ainakin itsellä selkäytimeen se uuden ratkaisun käyttäminen, uusien toimintatapojen omaksuminen. Kyllä, joo. No just näin. Ensimmäiset savut otettu. Nyt sitä nimenomaan pitää niin kuin jatkaa tätä opettelua ja opiskelua ja kehittymistä ja silleen kokonaisuus kehittyy eteenpäin. Jes, mutta ei mitään. Kiitos. Suurkiitos teille.
Kiitos hyvästä esittelystä, Marko. Joo, jatketaan eteenpäin tälleen lennosta, jotta annetaan luvattu aika Naantali-hankkeelle. Ja Marjukka Hanhijärvi Kirkkonummelta on luvannut kertoa kokonaisuudesta meille. Ja tosiaan Tiara City, kaavan piirtäminen ja vaiheen vientiryhtijärjestelmää. Eli pysytään vahvasti täällä kaavoituksen puolella. Mites Marjukka, ootko linjoilla? Varmastikin. Joo. Meillä on tasaisesti noussut osallistujamäärä, niin nähnyt sun nimeä heti tässä. Moi. Olen linjoilla. Me tosiaan Marjukka on Kirkkonummelta, mutta sovittiin silleen, että meidän toimittajalta Esriltä, niin Marko ihan lyhyesti kertoo yleisesti ja sitten mä demoan yleiskaavapuolta. Niin onko Marko, haluatko nyt lyhyesti kertoa? Tervehdys kaikille. Mulla olisi tässä ihan 3 kalvoa, niin lyhyesti kerron tämän Naantali-Kirkkonummen hankkeen tilanteen ja sen jälkeen Marjukka sitten demo ja voidaan sitten käydä tarvittaessa niitä kysymyksiä sitten sen jälkeen läpi. Hieno suunnitelma, ole hyvä Marko. Näkyykö näyttö? Näkyy oikein hyvin. Joo, eli ihan nopeasti tiivistettynä tämä ryhtihankkeen tilanne Naantalin ja Kirkkonummen osalta. Eli ekana kerron vähän, että mitä me ollaan niin kuin toteutettu. Ja siis lähtökohtanahan tässä vielä muistutuksena, kehitystyön pohjana on ollut tämä Vantaan ensimmäisen kierroksen ryhtikehittämishanke ja sen pohjalta on sitten jatkokehitetty tänne Tiara Cityin kautta DM Cityin nyt tätä samaa ratkaisua ja tosiaan Vantaan kanssa yhteistyössä toimitaan siten, että kaikki täällä kehitetyt asiat sitten on myös sitten Vantaalla käytettävissä tämän hankkeen päättyessä. Ja tässä meidän ratkaisumallissa ollaan lähdetty liikkeelle siitä, että kaikki tieto välitetään sinne ryhtiin sieltä suomi.fi-palveluväylän kautta, eli tämä liityntäpalvelin kautta toimiminen on ollut tässä ihan alusta asti mukana. Ja käytännössä nyt sitten, tuosta voitte tietysti lukea noita, mutta mä kerron sillä niin kuin yleisellä tasolla, eli tosiaan ollaan luotu kyvykkyys asemakaavojen ja yleiskaavojen osalta, eli pystytään luomaan sinne se asia ja saadaan sieltä se pysyvä kaavatunnus ja sitten käytännössä voidaan viedä kaavan osalta koko elinkaari sieltä vireille tulosta sinne voimaan tuloon. Ja siinä yhteydessä voidaan sitten välittää näitä vuorovaikutustapahtumia näiden elinkaarivaiheiden osassa ja käytännössä sitten niihin vuorovaikutustapahtumiin, jos niihin liittyy sitten asiakirjoja, eli käytännössä välitetään sitten näitä asiakirjoja kautta dokumentteja siinä samassa yhteydessä. Ja nyt tosiaan meidän ratkaisu niin kuin perustuu siihen, että ratkaisussa on oma tietomalli, eli käytännössä siinä kohtaa, kun tietoa välitetään sinne ryhtiin, muunnetaan se tietoryhti yhteen sopivaksi. Ja tietysti tuolla järjestelmässä niin kuin kehityksen kautta niin kuin huomioidaan sitten tätä ryhtiyhteensopivuutta. Ja ollaan tässä kehitystyön aikana niin kuin päivitetty siten, että kuvaustekniikka ja kaavamääräyksiin liittyvä niin kuin hallinta on nyt CAT ja kakkosasetusten mukaista. Ja tosiaan sitten ehdotusvaiheessa, kun siellä on vaatimuksena tai siitä eteenpäin välittää sitä kaavakarttarasteria, niin siitä on oma työkalu, jolla luodaan se kaavarasteri ja se tallentuu osaksi sitä kaavahanketta. Ja asemakaavan osalta pystytään niin kuin käsittelemään, eli ratkaisussa on tietysti kyvykkyydet myös noiden tonttijakojen toimittamiseen, niin voidaan huomioida jo siellä asemakaavaprosessissa, että siihen liittyy tämä vahvistuva niin kuin tonttijako sitten myöhemmin. Ja pystytään tietysti niin kuin päivittämään koko kaava-asia kerralla, tai niin kuin välittämään myös sinne asemakaavan ja yleiskaavan osalta. Ja sitten tosiaan tonttijakojen lisäksi niin ollaan myös tehty tämä aluekäyttörajoituksen välittäminen ryhtiin. Siitä vielä niin kuin täällä Naantali, Kirkkonummi
hankkeen osalta vielä tuo asiakastestaaminen on aloittamatta, mutta se on tässä alkamassa. Ja tosiaan sitten erillisen tonttijaon osalta on jo sitten aloitettu testaaminen myös asiakkaan toimesta. Ja sitten myös tuo asemakassan vahvistuneen sitovan tonttion toimittaminen ryhtiin, niin se on teknisesti todennettu ja siitä myös testaaminen alkamassa. Sitten tuonne niin kuin Tieracity, DMCity puolelle on tehty tämmöistä niin kuin kaavakohteiden topologian tarkastamiseen liittyen, eli sitä työkalua on siellä vielä kehitetty eteenpäin, jotta pystytään niin kuin välttämään siinä, että sen aineiston osalta on sitten topologia niin kuin virheitä mahdollisesti siellä validoinnissa. Ja nyt sitten oikeastaan ollaan menossa sitten siihen, että mitä ollaan niin kuin kehittämässä kautta viemässä sitten tuotantoon, niin on käytännössä tuohon kaavoihin liittyvä kumoaminen. Eli käytännössä siellä niin kuin vaiheistettuna se, että kun on käyttötapaus, että koko kaava kumoutuu tai sitten kaava kumoutuu osittain, niin koko kaavan kumoamiseen liittyvä toiminnallisuus siellä on jo testattavissa, ja nyt sitten tehdään kehitystyötä vielä sitten, että kun on nämä käyttötapaukset, missä kaava kumoutuu osittain. Ja sitten tässä Naantali-Kirkkonummen hankkeessa on yhtenä niin kuin isona kokonaisuutena sitten myös se, että pyritään niin kuin varmistamaan, että se niin kuin ratkaisu on käyttäjäystävällinen, eli lähtökohtaisesti tietysti tässä niin kuin pohjalla on se toimintamalli, miten Tieracityssä kautta DMCityssä kaavoja laaditaan, mutta se, että pyritään, että sitten nämä ryhdin niin kuin vaikutukset olisi niin kuin siinä taustalla siihen tekemiseen nähden mahdollisimman niin kuin pienet eli pyritään niin kuin tukemaan käyttöliittymän tasolla sitten sitä niin kuin käyttäjäystävällisyyttä. Ja tosiaan tällä hetkellä niin siihen kaavan kumoutumiseen liittyvät asiat on kehityksessä kautta tulossa testaamiseen ja samoin sitten tuolla tonttijaon ja aluekäyttörajoitusten osalta samaa kehittämistä viedään eteenpäin. Tässä lyhyesti tiivistetysti tämä tilanne nyt tämän kehittämisen osalta ja annan puheenvuoron tuonne Marjukan suuntaan, niin voi sitten kertoa vähän ja näyttää sitten yleiskaavan näkökulmasta tätä ratkaisun toimintaperiaatetta. Joo, jaan näytön, niin ajattelin näyttää ihan tuosta Arkkississa, missä meillä tosiaan näitä kaavoja piirretään, niin tätä demota vähän yleiskaavan osalta, että meillä tosiaan tässä projektissa on sellainen työnjako, että meidän Kirkkonummella testataan yleiskaavaa ja Naantalissa asemakaavaa, mutta toki kumpikin niin molempia testailee, mutta tällainen niin kuin vastuujako. Ja näytän tässä, että minkälaisia niin kuin vaiheita siihen tarvitsee sitten niin kuin, huomioida, että ton kaavan saa vietyä tonne ryhtiin. Ja meillä mulla on tässä nyt tämmöinen postimerkkikaava esimerkkinä, mutta ollaan kokeiltu isompiakin kaavoja, mutta ei vielä ihan semmoista niin kuin oikeata osa yleiskaavan kokoista kaavakarttaa viety tuonne ryhtiin, mutta eli meillä on tässä nyt tämmöinen pieni kaavan palanen luonnosvaiheessa ja meillä tämän kaavan tietoja hallitaan täällä MFilesissä tällä prosessikortilla, niin täältä laitetaan tämä yleiskaavan vaihe, että tämä siirretään tuonne kaavaehdotukseksi ja sitten mä sen tallennan ja sitten se, että miten tässä sitten hallitaan noita, ei olisi ehkä tarvinnut sulkea tätä tässä välissä, mutta miten tässä hallitaan sitten niitä vuorovaikutustapahtumia ja niitä päätöksiä, niin täällä on tämmöinen käsittelyvaihe, että mihin nämä lisätään. Mä oon tänne tuommoisen tehnyt, mutta mä näytän, miten tällainen tehdään. Eli tässä, jos olisi tämä kaava, niin ehdotus menossa nähtäville, niin se käsittelyvaihe lisättäisiin tästä. Tänne on tullut tällainen uusi käsittelyvaiheluokka, käsittelyvaiheryhti.
johon sitten laitetaan nämä tiedot tästä käsittelyvaiheesta ja annetaan päivämäärät ja mitkä sinne ryhtiin sitten siirtyy ja sitten nämä tieto tästä nähtävillä olosta eli ryhdin kielellä siitä vuorovaikutustapahtumasta ja sitten senkin päivämäärät tänne annetaan. Saadaan sitten luotua tuosta tuo käsittelyvaihe. Sitten tallennan sen. Eli tämä on niitä tietoja, mitä tallennetaan tänne niin kuin kaavan MFILES-puolelle niin sanotusti, eli tuonne niin kuin, rekisteritietoja siitä. Ja sitten tämä toinen osa tätä kaavan piirtoa on tietenkin sitten tämä itse sen kaavan piirtäminen. Mä näytän sillä sitten millainen täällä se on. Eli mulla on tässä nyt meillä on tämmöiset työkalut, yleiskaavoitustyökalut ja sitten asemakaavoitus erikseen nyt testivaiheessa, niin meillä on tällainen ryhti lukee tuolla, mutta mulla on tässä nyt tämmöinen pohjaluonnos piirretty tästä kaavasta ja mä teen tästä nyt sitten ehdotusversion, eli tästä luon uuden version, eli kopioin tämän ja annan tälle sitten nimeksi se ehdotus. Ja OK. Sitten se kopioi tänne mulle pohjaksi sinne ehdotukseksi. Eli tehtiin siitä nyt sitten ehdotus. Ja tämä nyt ei ole ihan valmis, niin piirrellään tänne sitten lisää noita käyttötarkoitusalueita ja ehkä jotain muutakin. Niin meillä on siis tällä tavalla, että täältä löytyy tämmöinen kaavamääräyskokoelma ja tähän on nyt tällainen suoritus tehty, että mä voin valita, että käytän nyt vaan näitä katjamääräyksiä. Täältä tosiaan löytyy myös ne muut, kuten varmaan tarvitseekin, kun vielä on niitä vanhoja kaavojakin tai vanhalla tavalla tehtyjä kaavoja samaan aikaan. Mutta mä piirtelen tänne nyt tuohon AP-aluetta tuohon tien toiselle puolelle. Tämä on tarkkaa tässä, kun piirtelee, että noi taitepisteet menee kohdille, niin täältä saa laitettua siksi aikaa, kun piirtää, niin näitä taitepisteet näkyville, niin laitan ne itselleni siihen, niin ainakin varmasti tartun niihin. Tässä tosiaan pohjalla voisi olla mikä tahansa aineisto auki, että vaikka kiinteistörajoja ja niihin tarttua, mutta mulla on nyt näitä vanhoja, mitä on tänne piirtänyt pohjaksi. Piirretään tuohon nyt sitten toi vaikkapa maa- ja metsätalousalue, toi puuttuva palikka vielä tuolta ja tosiaan samalla tavalla katselen, että varmasti tarttuu näihin taitepisteisiin. Sitten lisätään tonne vielä muutama noita rakennuspaikkoja, kun tien toisellekin puolelle niitä on merkitty. Täältä voi tehdä tosiaan haunkin näihin, ettei tarvitse ollen scrollailla ja etsiä, niin mä katson täältä rakennuspaikkaa, niin aloitetaan rakenni, niin sillä löytynee. Joo, täältä löytyy, niin mä laitan tänne uusia rakennuspaikkoja muutaman. Jees. Sitten hyväksytään siitä. Sitten kun viedään tätä ehdotusvaihetta, niin mä otan nyt nuo taitepisteet pois piirrosta ja sitten laitan tallennan nämä muokkaukset, mitä tänne tein. Ja sittenhän kaavoehdotuksesta, niin kun se viedään sinne ryhtiin, niin sinne tarvitsee ton geotiffi viedä, ja kun kaava on siinä vaiheessa, että
haluaa sen tehdä, niin täältä löytyy siihen Esri on tehnyt tänne tämmöisen työkalun sitä varten. Mä laitoin jo, se tekee ton Geotiffin tuosta niin näkyvistä aineistosta, mitä tässä kartalla on, niin mä oon itse laittanut jo, että tämä tulee tuommoiseen järkevään mittakaavaan ja sitten laittanut tuohon meidän pohjakartan taustalle näkyvään ja sitten mä otan tuolta tuon Geotiff-kartan ja sitten se rupeaa sitä tekemään. Tässä menee ehkä noin minuutti, kun se sitten sen tekee ja sitten sille pitää antaa tiettyjä metatietoja, että se tietää, että tämä on se kaavaehdotus, joka sinne ryhtiin lähtee sitten siinä, kun lähetetään tämä kartta sinne ryhtiin. Mutta joo, tässä noin minuutti ehkä menee, tai ainakin kun viimeksi testasin, niin meni noin minuutti, kun se ton Geotiffin tuosta kartasta luo. Ja no nyt se sai sen tehtyä. Ja se avaa sen tämän metatietokortin tälle, eli tässä annetaan sitten tuonne järjestelmään tiedot, että mikä maa, mikä valuutta niin sanotusti, eli tämä on kaavakartta ja sen nimi on tuossa, niin mä annan tähän, tuossa on tuo kaavatunnus, niin mä laitan sen perään ihan vaan, että ehdotus, niin sitten se erottuu sieltä. Ja sitten tässä valitaan se, että kun tuolla MFilesissä niin tämä prosessitoiminnanohjaus on, niin että mihin sinne tämä tallennetaan, niin mä laitan sen, että se tallentuu tuonne laadintaan ja tämä on toimielipäätöksen valmistelukohtaan. Tallennan sitten tänne ryhtitietoihin, niin valitaan se elinkaaren tila, että se osaa sen sieltä poimia, niin mä laitan sinne kaavaehdotus. Ja sitten mä merkkaan tämän saman tien valmiiksi tämän dokumentin ja sitten laitetaan luo. Ja sitten sinne sen tallensi voidaan vielä tarkistaa, että tulihan se Geotiffi tänne. Kyllä tuli ja sitten tuosta esikatselun kun laittaa päälle, niin jos se sen sieltä vielä näyttäisi, että se on se Geotiffi-kartta siellä ihan kaavakartan näköinen. No onhan se tuli sinne. Sitten mistä Marko mainitsikin, että silloin kun näitä kaavoja tehdään ja ainakin me ollaan se huomattu tässä yleiskaavoitestaessa, että siellä herkästi tulee piirtäessä niitä topologiavirheitä, niin niitä varten tosiaan niin kuin täältä meillä nykyisin löytyy sellainen työkalu, mistä voi tästä kaavasta niitä etsiä. Eli valitsin tuosta nyt ton kaava-alueen, sitten menen tuonne työkalulaatikoihin, niin täällä on näin meidän Tierrasitin topologia työkalu löytyy täältä ja tarkistaa kaavan topologia. Mä en nyt aja tätä työkalua, koska mä toivon mukaan nyt huolellisesti piirsin ne noihin taitepisteisiin, mutta näytän kuitenkin, että tällainen täältä löytyy. Se hetken sitä näköjään latailee, mutta joo, tässä tosiaan niin valitaan se kaava-alue, minkä haluaa ja sitten siihen se tutkii noita käyttötarkoitusalueita ja kun mulla oli se valittu, niin se osasi tonne se valittu ja sitten nämä suodatetut, niin se on sitten nämä, mitä se tutkii sitten, jos klikkaisi suorita-nappulaa, niin se tekisi tänne sitten tämmöiset virhetasot noista, että se tutkii, onko siellä käyttötarkoituksia siellä ulkopuolella, kaavan ulkopuolella ja sitten, että onko tuolla päällekkäisiä käyttötarkoitusalueita ja sitten noita rakoja, niin se tekee niistä semmoiset virhetasot, mistä sitten näkee, että mistä ne löytyy ja voipi käydä korjaamassa. Mutta sitten voisin näyttää vielä sen, että miten tämä lähetetään sinne ryhtiin. Eli meillä on nyt viety toi Geotiffi sinne, mikä on pakollinen, ja
Sitten OASkin, jos olisi päivitetty, niin liitteen voisi lähettää esimerkiksi niin kuin dokumentteja täältä MFILÖS-puolelta, mutta meille nyt riittää toi pakollinen geotiffi, mikä sinne viedään, ja just esimerkiksi hyväksymisvaiheessa selostuskinhan on sinne pakko viedä, niin se tosiaan tota kautta sinne tallennetaan ja sitten se lähtee sinne ryhtiin. Niin valitsen tuosta ton kaava-alueen, minkä haluan sinne ryhtiin viedä, ja sitten myös kun lähetetään tätä ehdotusta, niin viedään tosiaan tämä ehdotusversio täältä, että tässä kaavastahan on myös noita luonnosversioita, mutta viedään tuo ehdotus, niin se ollaan täällä ehdotuksessa. Tänne on tehty tämmöinen ryhti työkalu, josta näitä lähetetään sitten sinne, ja sitten mä laitan tuosta ton luokkaava-asian vaiheryhtiin, niin sitten se lähtee sitä sinne viemään. Toi ylempi, niin lähetekaava-asiaryhtiin, niin se on se, kun ensimmäistä kertaa lähettää tota kaavaa sinne ryhtiin, mutta tästä lähetetään nyt tämä. Sitten tämä vielä kysyy tietenkin, että ollaanko me varma, ja tässä on hyvä tarkistaa, että oli tässä oikeassa versiossa, eli me ollaan tuossa yleiskaava ja sitten toi alaviiva ehdotus, eli ollaan tuossa ehdotusversiossa, niin se on juurikin se, mikä me halutaan sinne lähettää, ja sitten siinä tulee toi ryhtivienti käynnissä, ja itse ainakin olen tykännyt aina katsoa, että se tosiaan tänne ryhtiin menee, ja jos jotain virheitä siitä tulee, niin se antaa ne sitten tuossa, kunhan se saa sen vietyä, niin jos niitä sieltä palautuu, mutta mä näytän nyt tuosta täältä ryhtikäyttöliittymästä, että vein tuommoisen vastaavan kaavan testailin eilen, niin miten se sitten täällä näkyy. Eli täältä löytyy nuo perustiedot ja sitten täältä toi kaavaehdotus. Niin täältä löytyy nämä sitten tiedot, mitä täältä tuli sieltä lähetettyä, että täältä löytyy se nähtävillä olo ja sitten päätös siitä kaavaehdotuksen nähtäville asettamisesta ja sitten tämä kaavatiedotkin sitten löytyy täältä. Ja sitten tämä kaavakartta eli geotiffi, mikä sinne lähetettiin tai minkä mä itse asiassa olin eilen lähettänyt, mutta vastaavasta kaavasta niin löytyy sitten täältä käyttöliittymästä, että voi käydä tarkastamassa. Tässä nimittäin hetki menee, niin saattaa olla, että ei siinä useampi minuutti menee, kun se viepi mutta tässä oli lyhykäisyydessä tätä demoamista, että jos on jotain kysymyksiä, niin vastataan Markon kanssa mielellään. Kiitos Marko ja Marjukka. Joo, meillä on vielä aikaa tässä. Kiva, kun näytit muuten rinnakkain Tierastia ja sitten tätä käyttöliittymää tässä, tätä ryhdin kaavalomakin näkymää. Joo, mitäs kysymyksiä, ajatuksia heräsi? Sana on vapaa. Kun meillä on vielä aikaa, niin haluatko Marjukka jotain meille vielä sieltä näyttää, vai oliko siinä niin kuin pähkinänkuoressa tällä hetkellä? No, voin mä tuo asemakaavapuolella on varmaan vähän tai enemmänkin just näitä kaavojen ominaisuustietoja ja sitten niitä kaavamääräyksien viemisiä, että se on myös semmoinen, mitä on kehitetty, että täällä kun on kaava, niin täältä löytyy nämä yleiskaavassa on näitä aktiivisen kaavan määräykset, niin tätä on kehitetty, että täältä sitten tätä kautta sitten asemakaavan
puolella erityisesti, niin viedään niitä semmoisia suureellisia tai kun numeerisia tietoja, esimerkiksi just niitä kerrosaloja ja niin edespäin. Mutta se on enemmän just ehkä asemakaavan, toki yleiskaavallakin näitä on, mutta tätäkin on nyt kehitetty silleen, että ne niitä pystyy tekemään sekä täällä että sitten noissa ominaisuustiedoissa suoraan. Eli vähän sillä vanhalla tavalla, miten tätä on tehty. Et nykyisin tosiaan. Joo, Marko voisi sen verran kommentoida vielä ehkä tuohon kaavahankkeen ja sen kaavahankkeen elinkaaren vaiheessa vietäviin tietoihin. Eli tällä hetkellä on niin kuin lähdetty liikkeelle sieltä, että viedään tavallaan niin kuin ne minimitiedot, niin kuin mitä ryhti vaatii, mutta niin kuin esimerkiksi vaikka näiden asiakirjojen osalta, niin me voidaan sitten tarvittaessa lisätä sinne sitä luokitusta sen mukaan, että käytännössä voidaan viedä sitten halutut asiakirjat eli eri vaiheissa, että sinänsä siellä ei ole niin kuin mitään estettä viedä enempääkin niitä, mutta että niin kuin toimintamalli on se, että kun meillä on tämmöinen prosessityyppinen tiedonhallinta, niin, ja me toimitetaan jo niitä asiakirjoja sinne asianhallinnan suuntaan, niin sitten tässä voidaan niin kuin konfiguroida se, että mitkä niistä on sitten niitä tietoja, joita halutaan missäkin vaiheessa lähettää sitten tuonne ryhtiin. Eli käytännössä ryhdin vuoksi ei tarvitse niin kuin erikseen käydä sitten niin kuin välttämättä sitten niitä asiakirjoja sitten jatkossa niin kuin sinne liitteeksi kirjaamassa, vaan se, että kun me tuotetaan niitä asiakirjoja tuolla prosessissa muutenkin, niin niille voidaan niin kuin sitten myöhemmässä vaiheessa, niin kuin, että niille tulee sitten automaatiolla se konfiguraatio aina, että minkä vaiheen mukana ne on, mutta että tämä on nyt asia vielä sitten, mitä tässä testaamisen kautta, kun haetaan sitä käyttömukavuutta, niin sitten katsotaan, että mikä on aina järkevää automatisoida ja mikä on järkevämpää, että käyttäjä tekee ratkaisut. Aivan oleellisia kysymyksiä sen sujuvan käytön kannalta. Kiva. Avasit Marko vielä. Huomaatteko chatissa nuo kysymykset? Meillä on vielä 3 minuuttia aikaa. Mä luulen, että ihmisten pitää siirtyä seuraaviin, mutta olisiko teillä noihin kommentoitavaa? Joo, toi ensimmäinen, että voiko ohjelmiin tuoda valmiita muissa ohjelmissa tuotettuja kaavageometrioita, niin ainakin meillä pystyy kyllä tuomaan tuohon ArcGISiin, niin pystyy tuomaan CAD-tiedostoja ja toki muitakin, tai kaikkia paikkatieto noita aineistoja, että kyllä pystyy. Sitten tuosta kysymyksestä, miten kaavamääräykset eli kaavamääräysryhmät tehdään, niin se oli just täältä, mistä näytin, niin se on täältä aktiivisen yleiskaavan määräyksistä, niin sieltä lisätään niitä, mutta haluatko Marko tarkemmin vastata tuohon? No joo, ehkä tässä kohtaa, että ne kaavamääräysryhmät niin kuin muodostetaan tuolla niin kuin järjestelmän toimesta siten, että meillä niin kuin lähtökohta on, että kun meillä on ollut tietynlainen tapa, miten kaavoittaja kaavoittaa, niin ajatus on se, että kaavoittaja kaavoittaa edelleen sillä tavoin ja sitten tämä järjestelmä huolehtii niiden kaavamääräysryhmien muodostamisen niin kuin teknisesti, jotta ne menee sitten ryhtiin. Eli tämä on niin kuin se meidän lähestymistapa tässä. Ja sitten ehkä vielä tuohon, että niin kuin jo Marjukka vastasikin, niin voidaan totta kai tuoda kaavatietoa niin kuin tähän Tieracity DMCity-järjestelmään ja sitten sen kautta päivittää se tai luoda se kaava sisältö ja välittää ryhtiin, mutta että tietysti jatkossa myös kyvykkyys sitten lukea vaikka se JSON-muotoinen sanoma tuottaa siitä niitä kaavakohteita sitten tänne Tieracityin, DMCityin ja että sekin on sitten jatkossa mahdollista ja ollaan niin kuin tietylle tasolle niin kuin pystytään sitten niin kuin luomaan myös se kuvaustekniikka kautta jopa nämä tekstiannotaatiot, niin kuin ei välttämättä mene tietysti ihan just niihin paikkoihin, kun on ollut alkuperäisessä kaavassa, koska sitten näille teksteille täytyy niin kuin luoda sijainti sitten oletuksen mukaan, että missä ne sijaitsisi. Eli se on tavallaan sitten sitä automaatio, mitä järjestelmä tekee muuten noiden tekstien suhteen. Ja no
Aika loppuu kesken, mutta tuohon sähköiseen allekirjoitukseen voisin sen verran kommentoida, että niin kuin ratkaisussa on mahdollisuus integroitua sähköisen allekirjoituksen järjestelmiin ja sitten tämmöinen digitaalinen allekirjoitus on sitten täällä Tiedastin puolella käytettävissä. Joo, mä voin vastata tuohon, että kun tuossa kysytään tuosta noista, että mihin ne tavallaan se valmiin näköinen PDF, kun näytin tuota Geotiffin tekoa, niin toi ei tosiaan ole se niin kuin PDF, mihin laitetaan ne kaavamääräykset, että tehdään ihan eri tavallaan työkalullakin, että siitä tehdään semmoinen taitto ja sitten ne kaavamääräykset menee sitten siihen, mutta toi minkä nyt mä tein tästä tämän kuvan tai tulosteen, niin on vaan se geotiffi, mikä lähetetään tuonne ryhtiin. Mä en tiedä, siitä ei varmaan mitään tommosia niin kuin, tarkempia ohjeita, että millainen se pitäisi olla, mutta se on nyt tällä hetkellä tollainen siitä tehdään, mutta joo, se tehdään sitten ihan eri työkalulla se semmoinen, missä on toi kaavakartta ja sitten siinä on ne määräykset laidassa, että siinä tehdään semmoinen niin kuin taitto tai asettelu, millä sitä kutsutaan. Taittohan on varmaan hyvä sana siihen. Hei, Marko ja Marjukka, kiitos kovasti esittelystä. Ja siellä kiitetäänkin, Suvi-Elina kommentoi, että kiitos vastauksista. Ja kiitos myös ensimmäisen hankkeen esityksestä. Enemmänkin olisi tietysti syytä näistä keskustella, mutta näin se aika on rajallista. Eli päätetään demokahveja tähän ja seuraavat demokahvit onkin sitten 28. päivä marraskuuta. Ja laitan vielä tuon tarkemman ajan, silloin meillä on pikkusen pidempi aikavaraus, eli hankkeita on silloin esillä 3 kappaletta. Kerava-hanke, Factama Pro-ohjelman kehitys ja sitten Kuukisarho-puolta, eli Varsinais-Suomen liitohanke maakuntakaavoituksen puolelta ja sitten tuo Espoon tykkihanke, yleiskaavan laatiminen. Tällaiset aiheet siis seuraavilla kahveilla ja tuossa chatissa on ollut linkki tilaisuudet sivulle. Sieltä näette viimeistään maanantaina tämän tallenteen, jos haluatte palata johonkin kohtaan tai vinkata työkaverille. Ja sieltä näkyy myös sitten tämä tuleva demokahvi ja sen kalenterikutsun saa sieltä napattua itselleen. Kannattaa katsoa myös muita tilaisuuksia, mitä on syksyllä on vielä näitä mikä muuttuu tilaisuuksia, jotka on ihan erityisesti sit sun henkilöille, jotka haluaa ottaa ihan perusjuttuja ryhtijärjestelmään, lainsäädäntöön liittyen. Eli nekin voi olla sellaisia, mistä voitte vaikka vinkata kollegalle, joka näitä miettii ja haluaa ottaa haltuun. Hei,